Mä en oo mikään pro-leipuri, mutta mun helppo banaanileipä onnistuu aina tällä reseptillä. Eli eka tarvitaan 6 banaania, ja ne laitetaan tämmöiseen kulhoon. Kannattaa pilkkoa ne pieniksi palasiksi, koska se helpottaa sitten seuraavaa vaihetta, joka on tämän koko reseptin työläin osa, eli haarukalla muussataan nää. Mulla meni tähän 5 minuuttia ja mun käsi oli ihan kipeä, mutta minkä ei tarvitse olla koskaan täydellistä, niin ei sen banaani myöskään tarvitse olla ihan sileetä. Nyt lisätään 3 kananmunaa, 30 grammaa sulatettua rasvaa. Tässä vaiheessa, jos haluaa, niin voi lisätä vähän siirappia tai farinisokeria tuomaan vähän ekstra makua, mutta se on hyvä ilmankin. Otetaan ja sitten annetaan tälle kulholle vähän breikkiä. Otetaan toinen kulho. Minne laitetaan 5 desijauhoa, 1 teelusikallinen leivinjauhetta, ripaus suolaa ja kukkurallinen teelusikallinen kaneli. Sitten kun ne on sekoitettu, niin laitetaan ne varovasti tuonne banaanimössön sekaan samalla sekoittaa. Ja voi lisää vähän vettä, jos tuntuu, että se tarvii, mutta tämmönen sen koostumuksesta pitäisi sitten tulla. Tässä kohtaa sinne voi muuten lisää tyyliin suklaat tai pähkinöitä, jos haluaisi. Seuraavaksi mun inhokkijuttu eli ruoan voitelu. Mutta sen jälkeen voidaan kaataa taikina varovasti sinne. Tää oli vähän pelottavaa. Sitten kun se on siellä, niin vaan 180 asteeseen uuniin 30 minuutiksi. Ja voilà, valmista tuli. Kattokaa, kuin hyvä tää näyttää. Se oli muuten ihan sairaan hyvää. Siis testatkaa ihmeessä. Tää on taivaallista.